Oikein hyvää iltapäivää ja rauhaa kaikille. Kuka on hyvällä mielellä? Yes. Mahtavaa, että olette jälleen täällä yhdessä meidän kanssamme koolla. Ja jokainen on lämpimästi tervetullut. Ihan jokainen, pienimmästä suurimpaan. Nyt semmoinen kysymys tässä, onko täällä ystäviä, jotka olette tulleet maan rajojen ulkopuolelta, jostain muualta päin maailmaa, onko Ruotsista ketään? Nouskaapa ihan ylös. Te, jotka olette tulleet maan rajojen ulkopuolelta. No niin, nyt sitten semmoinen kysymys tässä, älkää istuko vielä. Tässä jo voi joutua puhumaan. Kyllä. No niin, ketäs tässä onkaan? No, Veikko Kämppi ja mun vaimoni Ulla Kämppi. Australiasta. Ja tässä on Erkki Kämppi, minun veli ja Ullan sisko Helena ja tuolla vielä Paula. Elikkä kaikki te olette Australiasta. Voi valtava asia. Millä mielellä olette tulleet? No oikein hyvällä mielellä tultiin juhlimaan. Onko jano? No, kyllä pitää sanoa, että on janoa. Joo. Näin se on. Tervetuloa oikein sydänlämpöisesti. Mahtava nähdä teidät täällä, Veikko. Ja te olette tehneet pitkän päivätyön Papua Uudella-Guinealla ja siellä seurakunta kasvaa, onko näin? Kyllä, työ menee eteenpäin ja Herra on hyvä. Kuinka paljon seurakuntia on siellä Papualla? No, meidän työpiirissä on 644. 644 seurakuntaa. Annetaan aplodit oikein Jeesuksen nimessä. Oliko jostain muualta vielä joku, mutta oliko joku täällä, joka on Suomen rajojen ulkopuolelta? No, ruottalaisia ei näy kuin Mika Halkola tässä. Joo. Lausutaan lämpimästi tervetulleeksi Mika Halkola ja Arto Poa. Tiedättekö, näähän on pohjalaasiaa. Mika Vaasassa syntynyt ja tämä on ähtärin miehiä ollut. Siellä putkahti maailmaan. Joo. Joo, eihän Pohjanmaalta voi tulla muuta kuin hyvää vaan. Amen. Ja todella ihana olla yhdessä koolla. Täällä on Vaasasta Frederik vaimonsa kanssa ja monia muita teitä. Mahtava asia olla yhdessä koolla. Jeesuksen nimessä. Ja Markku Tuppurainenkin ehti sieltä torilta. Kuinka meni torilla? Täytyy sen verran sanoa, että rukousaiheeksi Seinäjoen tori. Siellä on tori, mutta mä oon henkisesti rakennettu sillä tavalla, että on helpompi julistaa, jos on kuulijoita. Että siellä oli kuulijoita. Ulkopuolisia ehkä saattoi olla enemmän kuin monissa kokouksissa, mutta jotenkin kaipaa semmoista, tiedätkö Martti, semmoista niin kuin Kuopion tori. Siinä on kalakukon tuoksu, lihapiirakat. Sinä tiedät, Martti, sinä olet Savon miehiä. Kyllä mä oon täältä Pohjanmaalta. Joo, meillä on lihaa täällä, eikö ookin? Meillä on atriaa, joo. Halleluja. No niin, Sound of Grace, olkaa hyvä. Nyt on teidän vuoronne parilla laululla eteenpäin. Saanko pyytää yleisöä laulamaan siten, että aina kun minä ja Minna lauletaan, niin tämä salista minusta katsottuna oikealla, teistä katsottuna vasen puoli laulaa sitä samaa, mitä me lauletaan. Sitten kun, tai itse asiassa tehdään niin, että joo, Eija ja Armi laulaa, niin sitten te keskiosa laulatte. Ja kun miehet laulaa, niin sitten sieltä salin oikea puoli, eli meistä katsottuna vasen puoli laulaa, niin lauletaan tämä laulu sillä tavoin tällä kertaa. Suuri on hän, joka kuningasten kuningas on, herrojen herra, hän on ihmeellinen. Kaikki voi laulaa nyt. Suuri on hän, joka kuningasten kuningas on, herrojen herra, hän on ihmeellinen. Vielä lautaan, suuri on hän. Suuri on hän, joka kuningasten kuningas on, herrojen herra, hän on ihmeellinen. Suuri on hän,
lasten kuningas on herrojen herra, hän on ihmeellinen. Halleluja, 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 hän on ihmeellinen. Halleluja, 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 hän on ihmeellinen. Halleluja, pelastus ja kunnia, kirkkaus ja voima, hän on ihmeellinen. Halleluja, pelastus ja kunnia, kirkkaus ja voima, hän on ihmeellinen. Te laulatte mukaan. Suuri on hän, joka kuningasten. Otetaan joku toinen laulu. Olet suurin, olet korkein. Saanko pyytää teidät seisomaan? Suurin, olet korkein, vaikki valta, vaikki valta. Sinä
ihmeellinen neuvonantaja. Sinun puoleesi me huudamme, Herra kaikki valtias. Olet ihmeellinen neuvonantaja. Sinun puoleesi me huudamme, Herra kaikki valtias. Olet ihmeellinen neuvonantaja. Olet ihmeellinen neuvonantaja. Vielä kerran sinun puoleesi. Sinun puoleesi me huudamme, Herra kaikki valtias. Olet ihmeellinen neuvonantaja. Sinun puoleesi me huudamme, Herra kaikki valtias. Olet ihmeellinen neuvonantaja. Olen suuri. Olet suuri. Olet korkein. Istukaa, olkaa hyvä. Semmoinen kysymys tässä kohtaa, että onko täällä kuinka monta pastoria, jotka olette seurakunnan päätoimisesti työssä ja saatte sieltä seurakunnasta palkkaa tai ette saa palkkaa, mutta olette pastoreita. Nouskaapa seisomaan. Ihan rohkeasti vaan. Kuinka monta täällä on lähetyssaarnaajaa? Kämpitkin voi nousta kyllä ylös. Hyvä. Oliko täällä vetelinmies jossakin? Siellä se on. Tervetuloa. Mä arvostan Jumalan valtakunnan työntekijöitä yli kaiken tässä palvelutehtävässä, jossa te teette työtä siellä omilla paikoilla ja omassa tehtävässä. Me ollaan nyt lähetyskokouksessa. Ja tämä kokous, jos mikä, on Jumalan sydämen kokous. Lähetys on se, mihin Jeesus viittaa viimeisinä sanoinaan. Mä vaan luen tämän Raamatun kohdan ja sitten me ihan kohta rukoilemme. Ne 12 opetuslasta menivät Galileaan sille vuorelle, minne Jeesus oli käskenyt heidän mennä. Tässä on muuten hieno ajatus, minne Jeesus oli käskenyt heidän mennä. Hän haluaa johtaa meidän elämää. Ja ylipäällikön käsky, kun se käy, sitä totellaan. Kun he näkivät hänet, he kumartuivat palvomaan häntä, mutta muutamat epäilivät. Mutta Jeesus tuli heidän luokse ja sanoi heille, minulle on annettu kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Halleluja. Menkää siis ja tehkää kaikista kansoista minun opetuslapsiani. Kastakaa heitä Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Ja opettakaa heitä pitämään kaikki, mitä minä olen käskenyt teidän pitää. Ja katso, minä olen teidän kanssanne joka toinen päivää. Anteeksi, meni väärin. Joka päivä! Hallelujaa! Joka päivä hän on meidän kanssamme. Annetaan Jeesukselle hyvä aplodit, että hän on meidän kanssamme. Joka ainoa päivä. Kiitos Jumalalle. Tämä käsky velvoittaa vielä Jumalan seurakuntaa. Ja olemme iloisia, että täällä on lähetyssaarnaaja Mika ja Arto paikalla, jotka kulkevat ympäri maailmaa julistaa Jumalan valtakuntaa. Nyt mä pyydän Palomäen Maria tulemaan tänne mun kanssani.
Ja Mari, saat siunata tämän lähetyskokouksen. Mari on myöskin lähetyssaarnaaja. Milloin sinä olet saanut kutsun? 6V. 6-vuotiaana. Missä? Kauhajoella, siellä Nummijärven lasten leirillä. Aamen. Ootko säkin Pohjanmaalta? No, kyllä mä oon. Aamen. Hyvä Mari. Mikä on ollut sun työkenttä, missä sä oot suurimman osan elämästä pyörinyt? No mä oon pyörinyt Lähi-idässä aika paljon, mutta sielläkin oli vainotut kyllä jo silloin, että vainotut on hyvin lähellä sydäntä. Ja se, mitä Martti mainitti tuossa, mä oikein niin kuin kosketti, kun sanoit, että opetuslapset meni sinne, minne Jeesus oli käskenyt heidän mennä. Ja mä mietin, että se on ihan sama lähetyskäsky tänään, jos me kuunnellaan Jeesusta ja sitä, minne hän käskee meidän mennä. Silloin me nähdään voittoja. Sä työskentelet, sä oot Fidassa työskentellyt meidän helluntailiikkeen lähetysjärjestöllä monta vuotta, ja nyt sä oot marttyyrien äänessä. Kuinka monessa maassa marttyyrien ääni toimii tänään? No kansainvälisesti noin 70, mutta Suomesta käsin 20 maassa. Se on aikamoinen työsarka, eikö vaan? Ja mä sanoisin, että marttyyrien ääni ja tämä Arton lähetysjärjestö ja Mika ja Fida, he tekee kaikki yhdessä valtavaa työtä, mitä Jumalan maailmasta arvostetaan. Ja Markkuhan, meidän pastorimmehan on Fidan hallituksen jäsen. Minkälaista työ on nyt marttyyrien äänen työssä siellä kovilla paikoilla? No kyllä täytyy sanoa, että kun siellä paikan päällä on käynyt muun muassa siellä Pakistanissa, mistä Arto mainitsi, niin kyllä se on järkyttävää, kun sä näet omin silmin näitä ihmisiä, jotka kärsii ja joita kidutetaan, joita vainotaan. Ja se tulee niin kuin iholle, kun näkee henkilökohtaisesti niitä ihmisiä. Ja vainottujen määrä kasvaa kovaa vauhtia tänä päivänä valitettavasti. Kristityt ovat maailmassa vainotuin joukko. Eikö ole käsittämätöntä? 360 miljoonaa ihmistä kärsii Jeesuksen tähden tänä päivänä. Mutta me emme lannistu, eihän. Me julistamme evankeliumia. Halleluja. Ja nyt Mari, johda meitä rukoukseen. Noustaa oikein kaikki seisomaan yhdessä ja kohota vaikka kätesi Jumalan puoleen. Vainottujen ihmisten puolesta, maailman lähetyksen puolesta. Halleluja. Herra, kiitos siitä, että me saadaan tänä päivänä täällä Seinäjoella oikein niin kuin kohottaa katseemme sinuun, jolla on kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Herra, kiitos, että sinä näet tämänkin lähetysjuhlan. Herra, tänäkin päivänä sinä voit puhua täällä. Herra, sinä voit kutsua niin kuin kutsuit minut 6-vuotiaana. Herra, sinä voit puhua ja sinä valmistat, Herra, astian jaloa käyttöä varten, Herra. Kiitos, sinä käytät rikkinäisiä saviruukkuja. Herra, kiitos, että tänäkin päivänä me saadaan kulkea sinun johdatuksessa. Herra, näet tämän tilaisuuden. Kiitos, että pyhän henkesi kautta puhut. Mutta Herra, nyt me oikein siunataan vainottuja kaikkialla maailmassa. Herra, sinä näet tälläkin hetkellä niitä, joita kidutetaan, vainotaan, tapetaan sinun nimesi tähden. Mutta Jeesus, me kiitetään, että sinä olet kaiken yläpuolella oleva Israelin pyhä. Herra, kiitos, että jäät siunaamaan tämän tilaisuuden nimellesi kunniaksi. Aamen. Herra, sä näet sen odottavan äidin, joka ensi kuussa pitäisi synnyttää vauva, ja siellä kohdussa on jotain häikkiä. Me rukoillaan Isä Jeesuksen nimessä. Laske kätesi tuo vauvan päälle. Kosketa tällä hetkellä. Jeesus, sinä voit sen tehdä. Sinä voit parantaa, sinä voit auttaa tuota äitiä, sinä voit vahvistaa häntä ja koskettaa vauvaa niin, että hän syntyy terveenä tähän maailmaan. Herra, sinä olet meidän parantajamme ja se kuuluu lähetystyöhön. Parantakaa sairaat, herättäkää kuolleet, lahjaksi olette saaneet, lahjaksi antakaa. Kiitos, että olet täällä läsnä ja siunaat jokaista. Amen. On vahva hengen läsnäolo muuten. Nyt mennään yhdellä laululla eteenpäin.
Sound of Grace johdattaa meitä, saa seistä tai istua kuinka parhaaksi. Ja ensimmäiseksi sitten Mika Halkola astuu tälle paikalle. Kiitos Mika munkin puolesta. Tämä on viimeinen juonto mun kohdalla. Oot tosi rakas veli. Oot tosi Jumalan mies. Vanha sukupolvi ja uusi sukupolvi. Mutta henki on sama, halleluja. Ja muoto. Ja muotokin on sama, joo. Mutta mitä se on sitten, kun sä oot täällä päässä? Joo, Mika. On varovainen, Mika. Mutta nyt musiikkia, olkaa hyvä. Yksi ainoa, joka voi pelastaa. Yksi ainoa, joka voitti kuoleman. Yksi ainoa, ylistyksen arvoinen. Mahtava Jumala, mahtava Jumala, rauhan nuhtinas.
kaipaa. Ylös ja ylistetään Herran. Hänen nimensä on Jeesus. Tuo kaunis nimi. Hänen nimensä ihmeellinen. Neuvonantaja, kaikki valtias. Nimensä on Jeesus. Mikä on Jeesus kiiman sinänään? Halleluja. Halleluja. Kiitos Isä tästä hetkestä, Herra. Lähetyksen Isä Jeesus Kristus. Kiitos Herra, sä täytät tämän paikan, Herra, sun pyhällä hengellä, sun läsnäolo, sun voitella, sun kirkkaudella, sun profetallisella läsnäololla, Herra, tässä hetkessä, Herra. Kiitos, että taivas saa olla auki. Me rakastetaan sua. Siksi me ollaan täällä tänään. Ja kaikki sanoo yhteen äänen. Halleluja. Ennen kuin istut alas, niin katoppa sitä naapurin ystävää ja sano, että oot tosi komia. Tai oot tosi, miten suomeksi sanotaan? Komia nainen. Se on kuulemma Pohjanmaallakin sanotaan, että on komia nainen. Wow. Äärettömän hieno saada olla täällä. Istukaa, olkaa hyvä. Mä oon Halkolan Mika, jos joku ei tiedä, ja voit laittaa meidän perhekuvan tuonne taakse. Kauniimpi versio siinä vieressä on Kamilla, sitten Davina 7 vuotta alanurkassa, Aaron 5 ja sitten pieni David-poika 8 kuukautta. Tämähän on lähetyshetki ja meillä on lähetystyötä 24H. Et ennen kuin me tultiin tänne, niin me oltiin tuolla Keskisellä, käytiin siellä parkkipaikalla, tai mikä tämä on, leirintäalueella oltiin 2 yötä ja joku kysyi, että kävikö te Tivolissa? Mä että ei käyty, että meillä on 24H Tivoli kotona. Ei tarvitse. Niin, mä vaan tahdon sanoa sen, että miten mä sain lähetyskutsun. Mä oon ollut naimisissa nyt Kamilan kanssa 32 vuotta. Me ollaan oltu nuoria, kun mentiin naimisiin 19V. Ja kun mä rupesin deittaamaan Kamillaa, niin hänen eka kysymyksensä oli, että mitä sä meinaat tehdä Jumalan valtakunnassa? Se oli niin kuin suora kysymys, pohjalainen, ei yhtään niin kuin kaunistele. Kysyt, mitä meinaat tehdä Jumalan valtakunnassa? Ja mä sanoin, että musta varmaan tulee saarnaaja, helluntaiseurakunnan saarnaaja tai niin kuin paikallistyön saarnaaja. Ja Kamilla katsoi mua silmiin ja sanoi, että Jumala on puhunut lähetystyöstä hänestä, että hänestä varmaan tulee lähetyssaarnaaja. Ja sitten hän sanoi, että no, se on varmaan sitten joku toinen. Mä muistan, mä menin polvet, Herra, lähetä mut. Se ei ole yhtään sen ihmeellisempää. Siitä se alkoi. Ja Jumala on oikeasti vienyt ihmeellisiä teitä. Ja ollaan saatu palvella paikallisesti, mutta ollaan saatu palvella myös kansainvälisesti. Ja silloin, ennen kuin meidän tyttö kuoli, niin meillä on jo Jumala puhunut Intiasta ja me meinattiin sairaan tytön kanssa mennä sinne, mutta sehän ei onnistunut. Mutta se oli se paikka, missä meitä koulutettiin ja valmistettiin. Ja nyt toimin sitten lähetyspastorina Södertälän kansainvälisessä seurakunnassa. Ja
tehdään yhteistyötä Trunsgnistans missionin kanssa, joka on tämmöinen ruotsalainen lähetysjärjestö. Virje Skoglund on muun muassa yksi osa sitä lähetysjärjestöä, niin kuin me. Ja me seurakuntana tehdään sitten yhteistyötä heidän kanssa. Ja työtä meillä on 17 eri maassa. Ja mun henkilökohtainen oma maa Intian jälkeen on sitten yksi maailman suljetumista maista, mistä mä en tahdo niin hirveänä mainita. Mutta siellä on etelä ja on pohjoinen. Ja me ollaan siellä pohjoisen puolella. Ja Jumala on ihmeellisellä tavalla avannut ovia. Ja muun muassa nyt on sitten aukeamassa uusia ovia myös tämmöisiin suljettuihin maihin. Mutta nyt tämä pohjoisen maa on ollut suljettu pandemian alusta saakka. Mä tulin ulos sieltä maasta 2019 joulukuussa viimeksi ja sitten 2020 portit sulki. Ja on ollut pikkuinen semmoinen turhautunut olo, kun ei pääse niin kuin sinne maahan sisään. Mutta sen myötä sitten jotenkin Jumala vaan rupesi avaamaan ja nyt on sitten 16-17 maata, mitä saa sitten kiertää ja opettaa ja julistaa ja on crusadeja ja on kampanjoita ja on kouluja, on lastenkotia, on orpolapsiprojekteja, on sponsoriohjelmia, kaikkea sitä. Et jotenkin tuntuu, että Jumala on äärettömän hyvä. Ja nyt sitten lähetystyö vielä tuli kotiin, niin se on vielä ihanempaa. Et lähetystyöhän ei ole vaan siellä kaukana, vaan se on myös täällä kotona. Ja se meidän pitää jokaisen muistaa, että lähetystyö ei ole vain joidenkin juttu, vaan se on kaikkien juttu. Ja kaikki pystyy siinä olemaan mukana. Ennen kuin mä jaan pienen ajatuksen, niin katsotaanpas yksi pieni videopätkä. Ja tämä on Tansaniasta viime vuoden 2023. Aloittaa siitä. Siinä on varmaan äänikin löytyy siinä. Tämä on Muansaan, mentiin eka lennettiin ja Muansasta laivalla yli Victoriajärven toiselle puolelle, sitten autolla jeepillä muutama tunti sinne Ruandan rajalle päin, pieneen kaupunkiin, missä koskaan ei ole pidetty kampanjakokousta. Ja jotenkin oli ihana tulla semmoiseen paikkaan, kun näki, että sä oot niin kuin magneetti ja ihmiset vaan innolla ja mielenkiinnolla tulee katsomaan, mitä täällä tapahtuu. Meillä on vähän oppimista tästä. Moni näistä oli muslimitaustaisia ja on ihana nähdä, kun Jumala koskettaa, kuinka niin kuin ne silmät yhtäkkiä aukeaa ja muuttuu ihan se katse ja se olemus ja elämä. Tämä poika oli täysin sokea, 12-vuotias ja tuli lavalle ja sanoi, että siinä kun te rukoilitte, niin yhtäkkiä kävi niin kuin sähköä silmissä ja rupesi niin kuin natisemaan ja naksumaan ja välkkymään. Ja yhtäkkiä se, niin kuin sen silmät vaan aukesi, sai näkönsä takaisin. Mutta sitten on myös näitä juttuja, mikä kuuluu niin kuin työn kuvaan. Mutta on ihana nähdä, että Jeesuksen nimessä on se auktoriteetti. Ja näitä ihmisiä vapautuu ja ne lähtee aivan eri ihmisinä pois. Näin mä taisin nähdä Marku ja Martin. Ihan lyhkäinen videopätkä avoimesta maasta. Keniassa voi, tai Tansaniassa, Keniassa, Ugandassa, Ruandassa, Burundissa, Etiopiassa. Näissähän voi vapaasti tehdä työtä ja näyttää sitä myös. Ja mä taisin viedä teidät yhteen suljettuun maahan myös sisään, missä koulutettiin suljetun maan juuri uskoon tulleita miehiä, joka oli antanut elämänsä Jeesukselle. Ne koulutettiin naapurimaassa ja sitten ne lähetetään takaisin sinne kotimaahan. Ja on ihanaa, jos kuulijakunnassa, niin kuin siinä Raamattukoulussa, istuu semmoisia ihmisiä, jonka nimi on Jihad.
niin on ihana julistaa jihadin nimiselle miehelle tai henkilöille Jeesusta ja vaihtaa sitä nimeä ja sisältöä. Katsotaanpas sitä. Tämä on semmoinen normi rukouskokous. Siellä on aika hiljaa tullut uskoon ja nyt lähtenyt opintielle. Ne ei ole vielä kaikkia puhdistusrituaaleita mennyt läpi. Henki ei ihan saanut syvälle koskettaa, mutta sitten niin kuin siinä opetuksen ahjossa niin vapautuu enemmän. Ja sitten lähetetään takaisin sitten sinne omaan maahan sisälle. Ja nämä on niitä maita sitten, missä ei lähetti voi periaatteessa niin kuin lähetyssaarnaajan nimellä mennä. Mutta se on ihana nähdä tämmöisten rukoushetkien jälkeen ja Leo oli tällä matkalla mukana. Tai mä olin oikeastaan Leon matkalla mukana, sanotaan näin. Se on niin kuin oikein päin. Ja Leo pyysi mukaan ja oli ihana nähdä sitä, miten Jumala oikeasti tekee näiden ihmisten elämässä jotain. Katsotaan seuraava pätkä. Sitten rukouksen jälkeen, kun rupeaa niin kuin vapautumaan vähän, niin minkälaista se sitten voi olla? Vaihtuu niin kuin sävel ja vaihtuu sisältö. Amen. Tarvitsen vaan näyttää ihan muutamia klippejä. Olisi kiva näyttää näissä suljetusta maasta sisältä, mutta mä en vaan voi sitä tehdä. Voitte tulla kysymään ja mä mielellään kerron. Usein sanotaan näin, että lähetystyöhän ei ole sitä, että minkä puolesta sä elät, vaan minkä puolesta sä oot valmis kuolemaan. Ja nämä ihmiset, ketä me koulutetaan ja ketä me tavataan, niin nämä ihmiset on valmiita kuolemaan sen uskon tähden, sen kutsun tähden, sen sisäisen palon tähden, sen antautuneisuuden tähden, sen Jeesuksen koskesuksen tähden, sen Pyhän Hengen läsnäolon tähden, sen pakottavan sisäisen tunteen tähden, joka Jeesus vaan laittaa, kun hän valmistaa, muokkaa ja laskee Pyhän Henkensä näiden ihmisten ylle, niin hän voimauttaa ne ja lähettää ne. Joskushan me lähdetään aivan niin kuin soitellen sotaan ja jos ei kukaan lähetä meitä, jos ei kukaan voimauta meitä, niin me ollaan aika hepposia näissä hetkissä. Mutta sitten kun Jumalan Pyhä Henki laskeutuu näihin hetkiin, niin huomaa sen, että kun Jumalan Pyhän Hengen voimassa ja voitelussa lähtee, niin sairaat rupeaa paraneen, rammat rupeaa nousee, sokeet rupeaa saamaan sähköä, demonit lähtee, minkä tähden? Ei meidän tähden, vaan sen voitelun tähden ja Pyhän Hengen läsnäolon tähden, sen Jeesuksen nimen tähden. Ja hänellä on kaikki valta. Amen. Mä tahtoisin avata pikkusen Raamatusta Luukkaan evankeliumia. Kuinka moni on joskus lukenut Luukkaan evankeliumia? Kuka ei ole lukenut Luukkaan evankeliumia? Ai niin. Luukkaan evankeliumissa 15, niin siellä puhutaan näistä vertauksista. Kolme vertausta. Siellä on kadonnut lammas ja sitten tuhlaajapoika ja sitten on tämä kadonnut hopearaha. Ja sitä hopearahasta voidaan paljon puhua ja mä tahtoisin puhua siitä ennen kaikkea meistä niin kuin seurakuntana. Nyt on säälittävää nähdä, että monet seurakunnat omissa säästökampanjoissaan rupeaa aina säästämään lähetysbudjetista. Ne aina rupeaa säästämään siltä puolelta, että meillä ei ole varaa pitää lähettejä. Meillä ei ole varaa lähettää. Ja aina kun rupeaa siltä puolta säästämään ja niin kun jättää sitä puolta sivuun, niin jotain vaan Jumalan maailmoista sulkeutuu. Ja kun tänään Petri julisti antamisesta, niin mä uskon siihen, että jos seurakunta on antava, itsestään antava, generous, näissä suhteissa lähetystyössä, ulospäin elämisessä, kaikessa siitä, niin Jumala avaa myös siunauksen lähteet paikalle seurakuntaan. Ja kun tässä Luukas 15 puhutaan sitä hopearahasta,
Ja se sanotaan, että eräällä oli hopearahoja, hän oli hukannut ne. Ja hän sitten hakee lamppunsa ja rupeaa etsimään sitä hopearahaa. Niin missä se hukattiin se hopearaha? Se hukattiin kotona. Tämä nainen hukkasi tämän hopearahan kotona. Ja mä tahtoisin sanoa näin, että jossain määrin me ollaan hukattu lähetyksen ytin ja se hopearaha, missä juuri seurakunnan keskellä. Me ollaan ruveta näkemään kaiken muun tärkeänä. Ja sen myötä ollaan siirretty lähetyskuviot sivuun ja sen myötä myös suljettu taivaan ikkunoita paikallistyössä. Ja se mua siunaa niin äärettömän paljon, että tämä on lähetyskonferenssi ja Markku sanoi näin, että hänessä tuntuu, että me ruvetaan lähettämään. Ja aina kun tulee se asenne, niin Jumala rupeaa jotain tekemään. Ja kun Luukas 15, se hopearaha löytyy, niin ilo ja riemu valtaa talon. Mutta siellä myös puhuttiin lampaasta, kadonneesta lampaasta ja puhuttiin tuhlaajapojasta. Tämähän on se meidän juttu. Mennä niiden luokse, joka on hukassa. Mennä niiden naisten ja miesten luokse, joka ei tunne Jeesusta vielä. Ja on äärettömän haasteellista joskus. Esimerkiksi Tansania, tuo paikka. Me oltiin matkustettu eka koko yö. Sitten sisämaan lento, sitten vuokrataan jeppi, sitten mennään laivaan toiselle puolelle, niin yli vuorokauden matkustamista pitkästi ennen kuin ollaan paikalla. Ja sitten tullaan hikiseen kylään, missä ei ole ilmastointia, hyvät on suihkua, hyvät oli ruokaa. Ja mä opin jotain sillä matkalla, että pitää olla Snickersia ja Twixejä ja Bountia mukana laukussa. Mutta Jumalalla on sydäntä näiden ihmisten puoleen. Ja tahtoo herättää meidät näkemään kansat ja kansakunnat Jumalan silmien niin kuin läpi, että ne on kallisarvoisia, että me myös ollaan se seurakunta, se herätysliike, se Jumalan kansa, joka on lähettämässä ja mahdollistamassa tulevaisuuden lähetystyötä. Ja tänään kun tässä hetkessä ollaan, niin tullaan tekemään kutsua. Tullaan haastamaan. Tullaan pyytämään, kehottamaan ja kysymään, mitä Jumala puhuu sun elämään. Mä muistan, kun mä olin just tässä suljetussa maassa, siellä pohjoisen puolella, missä kontrolli on kova ja ollaan menossa mini-vänillä tai semmoisella jeep, tai hiase on suomeksi, hiase. Hiasella ollaan menossa 5 tuntia pääkaupungin ulkopuolelle. Ja siinä autossa istuu kuski, yksi vahti, salaisen poliisin mies, ulkoministeriöstä 2. Ja se auto oli ihan täynnä, ne on siellä vaan kyttääkseen meitä. Ja sitten tulee tämä klassillinen kysymys, että onko teillä lapsia? Siihen aikaan meillä ei ollut lapsia. Ja mä niin kuin hinkkasin käsiä, että voi kiitos Jeesus tästä kysymyksestä. Ja mä rupean kertomaan meidän elämää ja valmistautumista, että miksi me ollaan täällä maassa. Ja kerron meidän tytön kuolemasta ja kaikkea siitä. Niin yhtäkkiä tämä kyseinen henkilö siinä autossa rupeaa itkemään. Ja hän itkee, ulkoministeriön edustus itkee, kynät vaan valuu. Ja siinä hetkessä jotenkin tuli semmoinen pyhä hengen rohkeus. Ja mä vaan sanoin, että me voidaan viedä tämä ruokakuorma tuonne lasten kotiin. Me voidaan jakaa se eri paikkoihin. Mutta paras juttu, mitä mä voin tehdä tässä hetkessä nytte, on siunata ja rukoilla sun puolesta. Saanko mä rukoilla sun puolesta? Ja tämä nainen katsoo mua silmiinsä, että of course you can. Sitten mä rukoilen tämän naisen puolesta. Mä itken ja rukoilen. Hän itkee vastaanottaa. Kun mä avaan silmäni ja pyyhin kyyneleeni, niin mä huomaan, että kaikki siellä autossa itkee. Pyhän hengen niin kun läsnäololle ei ole suljettuja maita. Aina kun Jumala lähtee liikkeelle, niin hän aina näkee ne niin kuin sen linssin läpi, että ne on kadonneita lampaita. Ne on hänen lampaita, mutta ne on pikkusen hukka teillä. Mutta myös voidaan olla hukka teillä kotona sen hopearahan tähden, että kun suljetaan lähetyksen lähteet, niin me suljetaan myös sen saavuttavan kansan siunaus. Minkä tähden? Sen tähden, että me vaan niin kuin lyödään nyörikkiä, että meillä ei ole varaa. Ei se silleen toimi.
vaan Jumala tahtoo siunata meitä, meidän seurakuntia, meidän olosuhteissa ja laskee läsnäolonsa kirkkauden niin, että voi nousta miehiä ja naisia suljetuista maista niin kuin tuo Mr. Jihad. Ja kun hänet sen jälkeen lähetetään sinne omaan maahan, niin hän istuttaa seurakuntia ja kymmeniä ihmisiä tulee uskoon ja ne tekee sen oman henkensä uhalla. Kyse ei ole se, minkä puolesta sä palat, vaan kyse on se, onko sä valmis kuolemaan tämän asian puolesta. Aina kun mä menen sinne pohjoisen maahan, niin kotona on semmoinen halaushetki. Tarkoittaa sitä, että halataan pusuposkelle ja rukoillaan yhdessä ja mä en koskaan lähde kotoa ennen kuin perhe on siunannut. Aina kun lähtee sinne pohjoisen maahan, mä en tiedä koskaan, että tuuks mä takas. Mutta mä tiedän, että mä pääsen sinne, mutta mä en tiedä, pääsenkö mä pois sieltä. Ja mä uskon, että tässä salissa on niitä miehiä ja naisia, joita Jumala tahtoo käyttää, nostaa omaan käyttöönsä, joka sanoo, että enemmän kuin mun elämä, enemmän kuin se, mitä mä oon, on se, että mä saan elää sulle. Jos sä sitten viet mut Iraniin, jos sä viet mut vaikka Afganistaniin, jos sä viet mut Pakistaniin, jos sä viet mut vaikkapa Somaliaan tai Djiboutiin tai näihin maihin, Sudaniin, niin Herra, mä oon tässä. Mä tahtoisin nähdä Suomessa semmoisen herätysliikkeen, että nousee niitä miehiä ja naisia, jotka sanoo, että Herra, mä en valitse maata, mutta mä tahdon palvella sua. On ihana mennä Havaijille, mutta se ei ole koskaan ollut mun osa. Joskus mä oon sanonut, Herra, miksi et sä lähetä mun Havaijille? Petri sai lähteä Floridaan. Mutta mut lähetettiin pohjoisen maahan. Ja se on ihanaa. Ja mä tahdon sanoa sen sulle. Jos sulla on ollut kutsu sun sydämessä nuoresta saakka, ja kenties sä oot pikkusen hukassa sen kutsun kanssa, muista tänään sytyttää valot. Polvistua Herran eteen ja nostaa se hopea raha, sanot, isä, uskollinen palvelija sun edessä. Anna mun investoida tähän sun peltoon. Niiden tuhlaaja poikien tyttöjen tähden, niiden kadonneiden lampaiden tähden, että sun valtakuntasi saisi kasvaa. Aamen. Nyt luotaan Martille vähäksi aikaa, sitten veli jatkaa. Kiitos Mika koskettavasta puheenvuorosta. Tämä seurakunta on tehnyt lähetystyötä koko sen oikeastaan sen olemassa olevan ajan, mitä tämä seurakunta on toiminut. Kenia oli varsinaisesti ensimmäinen tämmöinen lähetysmaa, johon tämä seurakunta lähetti Matti Villikan yhdessä puolisonsa kanssa. Sitten Japanin kenttä on ollut meille myöskin tärkeä autioitten ja rajaloitten myötä ja Sami-aution myötä. Onko vielä muita siellä ollut? Ei. Sitten Espanja ja Belgia ovat olleet tämän seurakunnan lähetyskenttää. Siellä Vuokko ja Fernando Sanchez, vieläkin he toimivat siellä. Ja myöskin tässä välillä piipahdimme Kuubassa. Se on muuten mielenkiintoinen maa. Närhin kanssa oltiin Kuubassa kahdestaan, oli yksi kastetilaisuus, ei ollut kuin 146 kasteella. Olisittepa nähneet Timon siellä altaassa, hei. Kaikki tuntee, tai monet tuntee Timoa ja tietää. Me kysymme, että mitä me voisimme auttaa teitä. Meidän evankelistoilla ei ole polkupyöriä. Me panimme keräyksen täällä kotona, monet täältäkin lähtivät mukaan siihen, antoivat osastaan. Yksi polkupyörä maksaa 100 €, se on vuoden palkka. Me hommasimme 225 polkupyörää. Ostettiin paikan päälle 22 500 €, kun ne maksoi muistaakseni. Ja tänään nämä polkupyörät kulkee kylästä kylään, kaupungin sisällä. Evankelistat vie sanomaa eteenpäin. Polkemalla, ja se on vielä halpaa. Lähetystyö on seurakunnan ydintehtävä.
tässä maassa, tässä kaupungissa ja aina maailman ääriin saakka. Ja on mielenkiintoista, kuinka Jumala vaikuttaa eri puolilla. Mäkin olen yli 30 maassa saanut olla julistamassa evankeliumia, kuinka Jumala kosketti ja vaikuttaa ja on vaikuttanut erilaisissa kokouksissa. Muistan yhden lyhyesti sanon vaan, Bilisissä vuonna 1982. Se oli vielä vanhan Venäjän aikaa. Milisit kulki perässä siellä, niin kuin Mika kertoo tuossa omissa matkoissaan. Oltiin yhdessä semmoisessa kellarissa pitämässä kokouksessa. Se oli 200 ihmistä, lamppu, pieni lamppu katossa, mutta Jumalan voima oli läsnä. Ja ihmiset parantuivat. Siellä oli niin, että me olimme kuin silakat suolassa vieri vieressä. Ne tarttui meidän hikisiin paitoihin ja parantuivat siellä. Jumala on voimallinen ja väkevä. Ja nyt mä oikein pyydän sua, että anna omastasi nyt lähetystyöhön, tämän seurakunnan kautta tehtävään lähetystyöhön. Tuonne tulee maksupääte ja tuonne tulee maksupääte molemmille puolille. Koppa kiertää täältä, Mobile Payn numerot tulee tuonne, pankkitilin numerot tulee tuonne. Mutta ennen kuin nyt lähdetään keräämään ja antamaan, tee se koko sydämestäsi, anna nyt todella oikein, että se tuntuu vähän sun omassakin elämässä. Anna lähetykselle. Ja mä pyydän, täällä on jossain, onko Leena tai Kimmo Metsämäki täällä jossakin? Onko paikalla? Leena ja Kimmo, tulkaa tänne ja siunataan tämä uhri. Noustaan vielä kaikki seisomaan. Uhrin aikana sitten istutaan, mutta siunataan tämä uhri. Nämä ystävät ovat Patmos-lähetyssäätiön työntekijöitä. He kulkevat myöskin maailman ääriin saakka. Joululapsikeräyksiä, tulkaa tänne ylös vaan. Joululapsi on heidän sydämellään ja Israel on heidän sydämellään ja nyt me rukoillaan ja siunataan tämä uhri ja lähetystyö. Me kiitetään siitä, että Herra, aika ei ole vielä loppu. Aika ei ole vielä loppu, vaan sinä odotat, että me lähdemme. Ja sä oot varustamassa suurta armeijaa lopun aikojen sadonkorjuuseen. Sä oot valmistamassa meitä täällä, tässä tilassa ja muualla suureen sadonkorjuuseen. Ja me kiitetään siitä, että sinä tulet saattamaan tämän meidän kanssamme loppuun. Sä tulet käyttämään meitä siinä ja saattamaan tämän loppuun. Ja mä rukoilen, että sinä annat varat. Niitä tarvitaan nyt enemmän kuin koskaan varoja näihin töihin ja näihin menoihin, Herra. Auta sinä, että meidän lompakkomme höltyvät ja aukeavat ja meidän mobile payt, mitä meillä on, niin me laitetaan sinne kunnon summat rahaa, että työtä voidaan tehdä. Kiitetään siitä, että sinä hallitset. Herra, me kiitetään siitä, että sinä maksat palkan. Kiitos siitä, että ketään ei voida lähettää, jos ei kukaan lähetä. Kukaan ei voi lähteä, ei voida julistaa, jos ei ole julistajaa. Kukaan ei voi lähteä julistamaan, jos ei häntä lähetetä. Joo. Herra, mä rukoilen, että sä avaat meidän silmät näkemään, että me lähettäjinä ollaan sinun silmissäsi yhtä arvokkaita, koska lähtijät eivät voi lähteä ilman sitä, että heidät lähetetään rukouksin ja taloudellisella tuella. Herra, avaa meidän silmämme, laajena meidän näkökulmaamme, meidän näkyämme. Herra, että me tallettaisimme sinne taivaan aittoihin enemmän kuin katselisimme tätä maailmaa. Herra, me tarvitsemme sinulta sellaista niin kuin silmävoidetta tähän asiaan. Kiitos Herra, että siunaat tämän seurakunnan lähetystyötä ja olet siunannut. Ja kiitos Herra, että haluat laajentaa sitä. Joo. Herra, kiitos siitä, mitä sinä teet. Joo. Jeesuksen nimessä. Amen. Istukaa, olkaa hyvä. Ja nyt, Sound of Grace, olkaa hyvä. Ja heidän jälkeensä sitten Arto Poa, Gospel First. Ja lähetysjärjestöstä, jota Arto ja hänen vaimonsa vetävät yhdessä. Arto tulee johdattelemaan tätä
kokousta päätökseen. Siellä on muuten hyvää ruokaa sitten tämän kokouksen jälkeen. Siellä on kahviota ja muuta. Onko ulkopuolella vielä makkaramyyntiä ja muuta? Niin käyttäkää hyväksi. Älkää lähtekö kaupungille syömään. Syökää täällä. Se menee seurakunnan hyväksi. Mutta nyt lauluja annetaan runsaasti. Miten mahtavaa on olla lähetyskokouksessa ja rukoilla, että Jumala saisi oikein sytyttää meitä toteuttamaan tätä lähetyskäskyä. Oli hieno nähdä Kimmo ja Leena rukoilemassa, kun pitää olla kiitollinen Kimmo ja Leenalle, kun he on Gospel Firstinkin puheenjohtaja, varapuheenjohtaja, niin he on ollut aloittamassa tätäkin työtä, koska työtä on paljon, eikö niin? Ja työntekijöitä on liian vähän. Ja kosketti kans, kun tässä oli marttyyrien ääni. Ja Pakistanissa on vaikeita tilanteita.
Ja me ollaan tehty Gospel Firstin kautta paljon missioita Pakistaniin, tavoitettu noin 200 000 ihmistä evankeliumilla tuossa maassa. Ja siellä on ollut tiukkia tilanteita välillä. Siellä on tullut aika kovat paineet ikään kuin mennä julistamaan, koska meidän yksi iso missio peruuntui siinä, kun poliisit tuli kuulustelemaan ja pysäytti sen koko tapahtuma. Ja sen jälkeen, kun oli seuraava tapahtuma, niin talibaneja tuli 2 bussilastillista. Ja ne on näitä perusmuslimia, vaan he ikään kuin ISIS-taistelijoita. Ja ne tutkittiin, ettei niillä ole aseita, mutta oli, niin kuin, tuli semmoinen pommiuhka, että hei, nyt ei tiedä, mitä tapahtuu. Ja tuo maa on tosi vaikea paikka tehdä työtä. Mutta kiitos Jumalalle, ollaan saatu järjestää monta missiota. Ja ikään kuin kun mietin Pakistania, niin mietin Jesajan kutsua. Jesajan 6. luku, siellä Jumala kutsuu Jesajan. Ja kun luet sitä kutsua pitemmälle, niin Jumala kutsuu hyvin vaikeisiin olosuhteisiin Jesajan. Jesaja oikein kysyi, että no mihin sä kutsut mut, kuinka pitkäksi aikaa? Ja Jumala sitä, tää on aika vaikea jopi, että vaikeuksia tulee olemaan. Mutta Jumala on voittaja, hän on meidän kanssamme. Ja nyt... kun me haluan lukea tästä muutamia jakeita Jesajan 6. luvusta, niin tiedätkö, tämä liittyy Markus 16:15, jossa Jeesus sanoi, että menkää kaikkeen maailmaan. Jumalalla on tehtävä ja hän tarvitsee ihmisiä, että tämä tehtävä tulisi toteutuksi. Ja nyt kun me luetaan Jesaja 6, niin pidän mielessä Markus 16:15, jossa sanotaan, menkää kaikkeen maailmaan ja julistakaa evankeliumia kaikille luoduille. Se ei ole aina helppoa, mutta meidän tulee luottaa ja uskoa siihen, että Jumala valitsee meille oikeat paikat, jonne mennä. Ja haluan sanoa kiitokset marttyyrien äänelle, koska nyt vuosi sitten me mentiin Pakistaniin ja ennen sitä reissua, siellä tapahtui suuret mellakat Charanwala-nimisessä kaupungissa. Ja mä näin sosiaalisessa mediassa semmoisen video, jossa risti kaadetaan seurakunnan katolta. Ja mä rukoilin tuon pastorin puolesta, että ei ole helppoa. Charanwalassa tuhottiin 26 seurakuntaa, 200 kristittyjen kotia tuhottiin. Ja me mentiin 2 viikkoa sen mellakan jälkeen sinne. Ja hetki kun me päästiin perille, mä kysyin, onko mitään mahdollisuutta käydä Charanwalassa. Meidän yhteys pastorilta. Ja hän sai yhteyden sinne ja me päästiin järjestämään julistustapahtuma Charanwalaa 2 viikkoa niiden mellakoiden jälkeen. Ja se oli jännittävä paikka, koska kukaan ei tiennyt, että mitä tulee tapahtumaan. Mutta koin, että Jumala kutsuu, tuonne pitää mennä. Se oli niin kuin pakote sydämessä, että mitä tahansa tarvitsee järjestää, niin sinne mennään. Ja kun meiltä puuttu varoja, tämä työ ei ole aina helppoa, niin mä soitin marttyyrien äänelle Hannulle, että Hannu, auta nyt, että me ollaan täällä, me suomalaiset ollaan täällä. Ja Charanwalassa on justiin loppunut nämä mellakat, ihmiset on peloissaan, että autatko Hannu, että päästään menee sinne, järjestää tapahtuma ja auttaa näitä ihmisiä. Ja Hannu sanoi heti puhelimessa, että me ollaan mukana, että nyt järjestetään sinne tapahtuma, menkää vaan. Me mentiin sinne, me saatiin pieni julistustapahtuma, 2000 ihmistä, mutta kilometrin päässä sitä mellakkapaikalta, missä kaikki oli rauniona. Ja siellä kun julisti evankeliumia, niin tuli valtava voitelu, koska tiesi, että tämä sana kestää. Tässä sanassa on toivo. Ja kun ne ihmiset, ne vastas tähän evankeliumin kutsuun, niin kuin semmoisella tulella ja innolla, että ne ymmärti, että nyt tuo suomalainenkin kaveri on tullut tänne sen vuoksi, koska hän uskoo todeksi evankeliumin, ettei mikään voi erottaa meitä Jumalan rakkaudesta. Ei ole semmoista valtaa eikä voimaa. Ja nämä kristityt, he oikein innostu tuossa tilaisuudessa siihen ikään kuin lähetyskäskyn toteuttamiseen. Ja siitä muodostui herätyskokous. Sen jälkeen mentiin semmoiseen vesiojaan ja sain kastaa siellä ihmisiä. Ja muslimit tuli kysyä, että mitä täällä tapahtumassa. Meillä on täällä kastetilaisuus. Jumalan valtakunta on pysäyttämätön. Ja mikä oli hienoa, kun me lähdettiin sieltä Charanwalasta pois, niin ette usko, sinä päivänä, niin se risti pystytettiin takaisin sinne seurakunnan katolle. Ja sitten ette usko, kuka oli meidän yhteistyökumppani. Se oli se pastori, kenen katolta kaadettiin se risti. Se pastori, kenen puolesta mä rukoilin Suomesta, niin se oli se, joka järjesti sen julistustapahtuman.
mutta Jumalalla on tosi tarkka johdatus jokaiselle. Työtä on tosi paljon, tilanteita on tosi paljon. Ja tiedättekö, me tultiin nyt vähän aikaa sitten Ugandasta, mutta en mä pysty miettimään enää Ugandaa. Se oli mahtava missio. Yli 20 000 ihmistä tavoitettiin, hoidettiin 1000 ihmistä lääkintäteltassa. Oltiin pakolaisleirille, jossa oli 100 000 pakolaista. Kaikki se oli mahtavaa. Evankeliumia julistettiin, mutta tiedättekö, missä mun sydän on? Mun sydän on eilisessä. Seinäjoella. Kun eilen julistettiin Seinäjoella evankeliumia, täällä missä oli nuoret, kun mä näin suomalaiset nuoret tällä alttarilla polvillaan janoamassa Jumalaa, ja heitä haastettiin eilen, että hei, uskallatteko olla ääni, antaa äänen, uskallatteko todistaa Jeesuksesta, ja ne nuoret rukoili tässä, ja mä aloin itkemään, en surusta vaan ilosta. Tuli itku ilosta nähdä, että mitä tapahtuu Seinäjoella. Jumalan valtakunta etenee joka puolella. Täältä lähtee vielä lähetystyöntekijöitä Jeesuksen Kristuksen nimessä. Vielä on toivoa, vielä on tulevaisuus. Oli niin kaunista, kun istun tässä ja sitten rukoiltiin ja Pyhän Hengen voima tuli tähän hetkeen valtavalla tavalla. Ja tässä oli sellainen nuori nainen, joka alkoi rukoilemaan uusin kieli. Niin mä vaan kuuntelin. Mä vaan kuuntelin sitä, kun hän rukoili. Se oli niin kaunista. Mä ajattelin, että Jumala tekee tätä. Ja meidän tehtävänä on mennä ja julistaa evankeliumi kaikille luoduille Suomessa ja ulkomailla ja Pakistanissa ja Tansaniassa ympäri maailmaa. Työtä piisaa jokaiselle. Halleluja. Hei, nyt pitää mennä sanan kohta, ettei tämä mene jaaritteluksi. Jesaja 6. Kuningas Ussian kuolinvuonna minä näin Herran istuvan korkealla ja ylhäisellä valtaistuimella. Hänen viittansa liepeet täyttivät temppelin. Hänen yläpuolellaan seisoivat serafit, joilla oli kullakin 6 siipeä. Kahdella he peittivät kasvonsa, kahdella jalkansa ja kahdella he lensivät. He huusivat toinen toiselleen, pyhä, pyhä, pyhä on Herra Sebaot. Koko maa on täynnä hänen kunniaansa. Ovenpielet vapisivat heidän huutonsa äänestä ja huone tuli täyteen savua. Niin minä sanoin, Jesaja sanoi, voi minua, minä olen tuhon oma, koska minulla on saastaiset huulet. Ja minä asun kansan keskellä, jolloin saastaiset huulet. Ja minun silmäni ovat nähneet kuninkaan, Herran Sebaotin. Silloin yksi serafeista lensi luokseni kädessään hehkuvat hiili, jonka hän oli pihdeillä ottanut alttarilta. Hän kosketti sillä suutani ja sanoi, katso, tämä on koskettanut sinun huuliasi. Sinun syyllisyytesi on poistettu ja syntisi sovitettu. Sitten minä kuulin Herran äänen sanovan, kenet minä lähetän. Kuka lähtee meidän puolestamme? Minä sanoin, tässä minä olen, lähetä minut. Halleluja. Jesaja kuuli Jumalan kutsun. Kuningas Ussian kuolinvuonna tapahtui tämä ihme, että Jesaja näki Jumalan valtaistuimen. Tämä kuningas Ussia oli yksi näistä hyvistä kuninkaista. Hän hallitsi pitkän aikaa Israelissa ja Jesajalla oli joku yhteys tähän tapahtumaan, joku yhteys tähän kuninkaaseen. Joku muutos tuli Jesajan elämään. Sinä vuonna, kun tämä hyvä kuningas kuoli, silloin Jesaja näki sen Jumalan valtaistuimen. On erilaisia aikakausia elämässä, erilaisia tapahtumasarjoja, mutta minä rukoilen, että nyt sen jälkeen, kun Venäjä on hyökännyt Ukrainaan, sen jälkeen, kun COVID on käynyt Suomessa, monenlaisia inflaatioita ja asioita on tapahtunut, että nämä olisivat niitä hetkiä, että me näkisimme Jumalan valtaistuimen. Sinä vuonna, kun Alexander Stubb tuli presidentiksi, niin sinä vuonna me nähtiin Jumalan valtaistuin. Vuonna 2020. Nyt on aika nähdä Jumalan valtaistuin ja Jumala haluaisi avata meidän sydämen silmät niin, että me voitais nähdä hänen kutsunsa, hänen kirkkautensa, evankeliumi, se mikä on Raamatun totuus. Jumala todella haluaa tehdä sen. Hän haluaa puhua meille. Tämä tilaisuus on vakava tilaisuus, koska Jumala tänäänkin kysyy, kenet me lähetämme.
Jumalan kolminaisuus keskustelee tänä päivänäkin ja kysyy tätä samaa kysymystä. Kenet me lähetämme? Jeesus oikein sanoi, että menkää. Se ei jotenkin ehdotus, vaan se on kehotus. Menkää. Monet odottaa, että kutsuuko Jumala minua, koska se kutsu tulee, koska tulee ne tulikirjaimet taivaalle. Mutta Jumalan sana jo sanoo meille, että menkää. Meidän ei tarvitse enää pyydellä lupaa, että voinko minä mennä, vaan Jumala ikään kuin kehottaa meitä, että menkää. On paine lähteä, koska ilman teitä evankeliumi ei etene. Tarvitaan ihminen, joka julistaa evankeliumia. Halleluja. Nyt tässä alkaa innostumaan heti. Voitte, kun Jumala sytyttäisi meidät tämmöiseen lähetysnäkyyn ja eteläpohjalaisena miehenä, niin tämä on lähetyksen aluetta. Täältä on lähtenyt lähetystyöntekijät ympäri maailmaa. Suomi on ollut tilastoissa numero 2 heti Amerikan jälkeen lähetystilastoissa ja Pohjanmaa, Etelä-Pohjanmaa on ollut lähetyksen aluetta. Tällä alueella lepää profetaalinen Jumalan kutsu. Jumala ei ole koskaan ottanut tätä kutsuaan pois. Vielä tänä päivänäkin Herran ääni kuuluu lakeuksilla. Kenet minä lähetän lakeuksilta? Kuka lähtee viemään sanomaa tänä päivänä tässä kokouksessa? Herra kysyy tätä samaa kysymystä. Ja mun unelma ja mun visio on se, että kun Jeesus tulee takaisin, niin Suomi olisi numero 1 lähetystyömaa. Mä ainakin teen kaikkeni sen eteen. Ja toivon, että myös sinä tekisit kaikkesi sen eteen, että evankeliumi etenisi, menisi eteenpäin. Mutta Jumala, armahtakoon meitä, että me saatais nähdä tänään Jumala. Me saatais nähdä hänen kutsunsa. Haluan nostaa tästä vaan muutaman kohdan esille, koska tässä oli jo niin pitkästi asiaa, etten väsytä teitä, mutta kuunnelkaa, mitä Pyhä Henki sanoo. Nyt Jesajaa kutsuttiin. Hän näki Pyhän Jumalan. Hän vapisi Jumalan edessä. Täydellinen Jumala kutsuu epätäydellistä ihmistä. Siitä on kyse. Oli ongelma, jonka kanssa Jesaja kamppaili. Hän sanoi, voi minua, minä olen tuhon oma, koska minulla on saastaiset huulet. En tiedä, mikä oli se Jesajan ongelma. Ehkä hän tarkoitti vaan sitä, että mä olin ihan syntinen kaveri julistamaan evankeliumia. Mä tarvitsen apua. Ja otettiin uhri alttareelta se tulinen hiili. Ja tiedättekö mitä? Tänä päivänä uhri alttari on auki. Uhri alttari tapahtui, se uhraus tapahtui Kolkatalla. Kolkatalla tapahtui se Jeesuksen täydellinen uhraaminen. Hän uhrasi itsensä, jotta me voitaisiin saada syntimme anteeksi. Ei ole mitään muuta uhrialttaria kuin Kolkatan keskimmäinen risti. Ja tämän ristin sanoman vuoksi me kykenemme vastaamaan Jumalan kutsuun, koska Jeesuksen veri puhuu tänään elämää. Jeesuksen veri puhuu tänään toivoa. Jeesuksen veri puhdistaa meitä tänä päivänä. Ja hän antaa tulisen hiilen. Hän ottaa tulisen hiilen sieltä taivaan alttarilla. Ja tuliset liekit tulevat meidän päällemme. Pyhän Hengen voima tulee meidän päällemme. Ja silloin tulee mahdolliseksi julistaa evankeliumia. Ja tiedättekö, tämä mun lihakieli, se on niin kykenemätön julistamaan. Mä oon ollut aina niin ujo ja arka, mutta kun kokee, kuinka tulinen liekki, Pyhän Hengen liekki, koskettaa tätä lihakieltä, niin lihakieli alkaa julistamaan. Tulee mahdolliseksi julistaa. Ja tänäänkin Jeesus Kristus haluaa auttaa meitä, koskettaa meitä niin, että tuo syyllisyys poistuisi, niin että häpeä poistuisi, niin että me voisimme mennä ja julistaa. Täydellinen Jumala kutsuu meitä, epätäydellisiä ihmisiä, olemaan osa hänen missiotaan. Kyllä, onko täällä epätäydellisiä ihmisiä niin? Entä sitten, onko tämä yhtään täydellistä ihmistä? Huomataan, että heitä ei ole olemassakaan. Ja en tiedä, mikä on se asia, joka pidättää sua sun elämässä, mutta hoida se pois. Se voi olla myös semmoinen sydämen ylpeyden syntikysymys. Mä sain kerran opetuksen tästä, kun mä olin Soinissa, niin yllättävää kautta. Mä olin siellä Soinin hautakylällä ja mun lapset oli pieniä ja sitten mun vanhempi tyttö sanoi, että isi, mä haluan semmoisen rengaskeinu. Ja sitten mä ajattelin, että okei, se on helppo tehdä, että naru vaan ja puunoksalle, niin siinä on rengaskeinu. Ja
Sitten mä ajattelin, että mistä mä löydän se autorenkaa. Ja mulle tuli heti idea, että metallin keräyksessä. Sinne ei saa viedä autorenkaita, mutta kaikki vie sinne autorenkaita. Menin sinne metallikeräykseen ja löysin autorenkaan. Ja sitten mä aloin tuunaamaan sitä ja mietin, että hetkinen, että kun sataa vettä, niin sehän jää se vesi sinne alalle. Että mun pitää tehdä jonkinlainen reikä siihen ja vein sen autorenkaan autotalliin ja otin rälläkän. Tiedättekö semmoisen rälläkän, millä pystyy leikkaamaan rautaa ja sillä rälläkällä aloin tekemään siihen renkaaseen semmoista reikää, että se vesi pääsee pois. Ja painon sen ensimmäisen viillon siihen, niin se autotalli täynnä savua. Niin että piti lähteä pois. Mä juoksin pois sieltä autotallista ja otin vähän happea. Ja sitten meni uudestaan autotalliin ja sitten painoin uudestaan seuraavan sivun siihen. Ja 4 kertaa tein sen, että sain siihen sen kolo. Ja tiedätkö, haisi niin pahalta. Palanut kumi. Sai se tosi pahalta. Ja mä ajattelin, että okei, mä käyn hakemassa välillä postilaatikosta, että kävelen tuon 100 metrin matkan ja otan vähän raitista ilmaa. Ja kun mä lähdin kävelemään, niin mä ajattelin, että kauhea haju. Ja kun mä pääsin sinne postilaatikolle, mä että mun jo 100 metriä tullut autotallista, aina vaan haisee näin pahalta. Palaneen kumin käry koko ajan. Ja siitä ei päässyt eroon. Ja sitten mä tulin kotiin, vein postit pöydälle, mä että täällä sisälläkin tuvassa haisee palaneen kumin käry. Sitten mä menin vessaan, että mä pesen kädet ja mä katson peilistä, niin ette usko, mitä se peili osoitti mulle. Koko naama oli täynnä sellaista mustaa silppua, kun se rälläkkä oli heittänyt kaiken sen palaneen muovin tähän orastavaan partaan, viiksien alle. Mä ajattelin, että se hajuhan tässä nenän alla, että se palannut kumi on viiksissä kiinni, että eihän tästä pääse eroon mitenkään muuten kuin pesemällä pois. Ja pumppasin siitä vähän alueveera saippua ja pesasin ne viikset. Ja sen jälkeen haistoi, että vau, nyt on raikas tunne, nyt haisee hyvältä. Ja siinä hetkessä, kun pesasin ne omat viikset, niin Pyhä Henki puhui, että näin se on myös hengellisesti, että sitä alkaa niin napis, että kylläpä täällä on tunkkonen ilmapiiri ja mikään ei oikein tunnu onnistuva ja nuo uskovakki on tollasia ja tuo ei osaa mitään ja tuokin on tuollainen ja on semmoinen tunkkonen haju koko ajan. Mutta ongelmana onkin se, että niissä hengellisissä viiksissä on ne kumipalat ja se haju on tuossa oman nenän alla. Ja Jumala puhdistakoon meiltä tämmöisen tunkkoisuuden, jos se ongelma on, tiedätkö, ylpeyden alueella, että Jumala ei ole päässyt murtamaan sinua, että aina vaan kaikkea näkee negatiivista ja huonoa. Tänään syty Jeesukselle. Rakasta siskoja ja veljäsi. Anna Jeesuksen veren puhdistaa sinut. Meidät tunnistetaan keskenäisestä rakkaudesta, eikö niin? Ja annetaan Jumalan puhaltaa tämmöinen puhdistava tuuli. Jätetään kritiikki tälle maailmalle. Ja ollaan me siskoja ja veliä, etsitään keinoja julistaa evankeliumia. Mennään eteenpäin, annetaan Jumalan puhdistaa meidän sisäiset motiivit. Ja tiedätkö, miksi mä yritän puhua tätä? Sen takia, kun nyt mulla on tämä mikrofoni ja mä julistan tässä evankeliumia, niin on pelkkää teatteria ilman Jumalan rakkautta. On palaneen kumihaju koko ajan vaan. Ellei Jumalan rakkaus pääse koskettamaan. Ellei Jumala anna meille puhdasta motiivia. Ellei Jumala anna meille hätää hukkuvista sieluista. Niin kaikki tämä on pelkkää teatteria. Jumala armahtakoon meitä, että hän saisi vuodattaa hänen rakkautensa. Että me haluttaisiin toteuttaa lähetyskäsky, koska me rakastetaan Jeesusta. Koska me rakastetaan tätä maailmaa, joka on hukkumassa. Reinhard Bonnke on sanonut tällä lailla, että seurakunta, joka ei eksyneitä, on itse eksynyt. Meidän tulee etsiä niitä, jotka ovat eksyksissä. Ja Emil Brunner-niminen teologi on sanonut tällä tavalla, että seurakunta on olemassa vain missiossa. Niin kuin tuli on olemassa palaessaan. Missä ei ole missiota, siellä ei ole seurakuntaa. Ja missä ei ole seurakuntaa, siellä ei ole uskoa. Jos seurakunta haluaa olla olemassa, meidän tulee olla Jumalan missiossa. Julistaa evankeliumia, evankelioida, viedä tämä sanoma kaikkeen maailmaan, toteuttaa lähetyskäskyä. Tämä on meidän olemassaolon edellytys, eikö niin? Halleluja, halleluja. Sytyttekö te yhtään tälle lähetyssanomalle? Mä oon niin hiljaista porukkaa, etteikö mä sano mitään väärin. Haastaako tämä meitä? Haastaa hyvällä tavalla.
kenet minä lähetän. Jumala kutsuu epätäydellisiä ihmisiä. Hänen verensä puhdistaa meitä tänään niin, että jokainen voi olla kykenevä. Jumala antaa meille voiman. Nyt kun me luettiin Markus 16:15, siellä on tehtävä, eikö niin? Tehtävä julistaa evankeliumia. Sitten se on kauheita, että on tehtävä, eikö ole voimaa toteuttaa sitä tehtävää. Mutta jos me luetaan apostolien teot luku 2, niin mitä tapahtuu? Tulee voima. Jumala antaa voiman tähän tehtävään. Nyt meillä on molemmat. Meillä on tehtävä ja meillä on voima. Ja ajattele sitä, jos meillä olisi vaan hirveästi voimaa, että me oikein pullisteltaisiin täällä Seinäjoen helluntaiseurakunnassa, että on voimaa niin valtavasti, mutta ei ole mitään tekemistä. Se olisi ihan kauheeta. Mutta nyt on molemmat. Nyt on voimaa ja nyt on tekemistä. Lähetyskäsky on voimassa. Halleluja! Mutta Jesaja sai selvitettyä tämän syyllisyyskysymyksen. Uhrialttarilla sovitettiin Jesajan synnit. Kolkatan ristin uhrialttarilla sovitettiin sinun syntisi. Mutta sitten tämä kutsu, jonka Jesaja kuuli, kenet minä lähetän. Niin tämä oli avoin kutsu. Ei Jesaja kutsunut Jesajaa nimeltä, että hei Jesaja, lähetänkö minä sinut? Vaan Jumala puhui siellä, että kenet minä lähetän? Ja on olemassa erilaisia kutsuja ja vain harvat kuulevat näitä kutsuja. Esimerkiksi jos haluat olla lääkäri, sä oot kuullut lääkärin kutsun. Jollakin tavalla se, mitä lääkäri edustaa, niin se on sulautunut sun sisäiseen maailmaan. Ja se jotenkin resonoi sussa sillä tavalla, että sä oot lähteä kulkemaan kohti sitä, mitä lääkäri edustaa. Täällä meillä on Katri Vaunumaa, hammaslääkäri, joka oli tuolla Ugandassa ja poisti joku 100 hammasta, kun oli hampaan poisto siellä. Katri on kuullut lääkärin kutsun. Lääkäri auttaa ihmistä. Joku halusi sydämessä tehdä jotakin hyvää. Jotkut ovat käyneet merillä. Merimiehen kutsu. Ei kaikki kuule sitä, mutta joku haluaa lähteä merille, koska jotakin siinä meressä, mitä meri edustaa, puhututtaa sitä sisäistä maailmaa. Sitten on kavereita, jotka haluaa kiivetä korkeille vuorille. Joku korkeiden vuorien kutsu on heidän elämänsä, että haluaa kiipeillä noilla korkeilla vuorilla. On erilaisia kutsuja. Muistan, kun asuttiin vielä Etelä-Pohjanmaalla ja mun pienempi tyttö oli telinen voimistelussa ja sitten se sanoi mulle tällä, että isi, laita mulle YouTubesta video, missä on maailman paras telinen voimistelija. Sitten mä kattelin, että joku world champion telinen voimistelija. Mä napautin sen päälle ja se tyttö katsoi sitä maailmanmestari telinen voimistelijaa jonkun aikaa. Se teki niitä temppuja ja juttuja. Sitten kun se loppui se video, niin se sanoi, että isi, kun minusta tulee iso, minä aion voittaa hänet. Mutta tuon pienen tytön sydämessä joku resonoi tuohon telinevoimistelijan kutsuun, mitä se telinevoimistelija edusti. Ja toinen tyttö, hänellä ei ollut minkäänlaista halua olla telinevoimistelija. Mutta nyt, jos me halutaan kuulla Jumalan kutsu, niin jotakin meidän sydämessä pitää olla kohdallaan. Jotakin, mitä Jumala edustaa, meidän sydän yhtyy siihen. Se, mitä Raamattu sanoo, meidän sydän yhtyy siihen. Se, mitä Jumala haluaa tehdä, meidän sydän yhtyy siihen. Me ei neuvotella Jumalan sanan kanssa, vaan Jumalan sana on päässyt sulautumaan meidän sisäiseen maailmaan. Ja silloin me voidaan olla vapaita ja sanoa, Herra, tässä minä olen, lähetä minut. Vain silloin, kun Jumalan sana pääsee sulautumaan ja vaikuttamaan. Ja tänään rukoilen, että joku saisi tänään nousta ja sanoa, tässä minä olen, että Herra saisi lähettää sinut. Ja nyt monet ajattelee, että ei ole enää mitään tehtävää, kun tuo Mika on niin kova kaveri, että sehän on monta 30 maata jo evankelioinut, että ei ole enää mitään työtä jäljellä. Arto oli siellä Ugandassa, että kannattaako sinnekään mennä, että tämä on masentava juttu. Ja mehän voidaan lukea täältä Raamatusta Jumalan sanasta. Matteuksen evankeliumi, niin täällähän lukee aivan selvästi Matteus 9:37. Silloin hän sanoi opetuslapsilleen, Jeesus sanoi opetuslapsilleen, eloa on vähän, mutta työmiehiä on aivan liian paljon. Ja onhan tämä aika masentava, että työtä on paljon, mutta työmiehiä on vähän. Eikö niin? Mutta eihän Raamattu tällä lailla sano. Raamattu sanoo tällä tavalla. Silloin hän sanoi opetuslapsillensa, eloa on paljon, työtä on paljon,
mutta työmiehiä vähän. Ja sitten rukoilkaa siis Elon Herraa, että hän lähettäisi työmiehiä elon korjuuseensa. Ei tässä tarvitse ruveta kerjäämään, kuin korjaamaan sitä satoa. Mutta tässä Matteuksen evankeliumissa Jeesus puhuu 12 opetuslapselle. Ja voidaan ajatella, että okei, tämä oli vaan sen 12 opetuslapsen jopi, että he vei sen evankeliumia, heillä oli sitä työtä. Mutta ei, jos me tutkitaan tämä sama tapahtumasarja täältä Luukkaan evankeliumista, 10. luku ja 1. jae eteenpäin, niin täällä on kerrottu sama tapahtumasarja, mutta täällä ei ole keskityttykään kertomaan tätä tarinaa opetuslapsien näkökulmasta, vaan täältä me löydetään enemmän informaatiota. Sen jälkeen Herra valitsi montako? 70 muuta ja lähetti heidät kaksittain edellänsä jokaiseen kaupunkiin ja paikkaan, jonne hän itse aikoi mennä. Ja hän sanoi heille, eloa on paljon, mutta työmiehiä vähän. Rukoilkaa siis Elon Herraa, että hän lähettäisi työmiehiä Elon korjuuseensa. Ja tämä Raamatun kohta kertoo minulle sen, että Jeesus lähetti kaikki, ketkä halusi lähteä. Varmasti hän kysyi, että no kuka? Hän sanoi, että hei, nyt työtä on paljon, että kuka haluaa lähteä työhön? Ja ne 70 sanoi, että me haluamme lähteä työhön. Ja Herra lähetti heidät pareittain. Ja tänä päivänä tässä tilaisuudessa Herran henki puhuu, kenet minä lähetän. Ja uskokaa pois. Mä haluan itse vastata tähän kutsuun. Tämä haastaa mua joskus, koska tämä ei ole helppoa. On monet vaikeudet. Nyt esimerkiksi silloin Pakistanissa, kun ne talibanit tuli siihen, niin mä en tiedä mikä tuli, kun mä katson sitä joukkoa, kun ne osoitteli mua sormella. Ja oli niin kuin se pommiuhka siinä tilaisuudessa ja kukaan ei tiennyt, mitä tapahtuu. Ja sitten kun menin sen lavalle, niin mua alkoi jännittämään. Ja se kuulostaa näissä tarinoissa aina hyvältä, että tulee joku jännittävä tilanne, mutta siinä paikan päällä se ei ollutkaan kovin mukavaa. Kun mä aloin rukoilla, että voi Herra, pidä nyt Serenasta huoli, jos tässä lähtee vielä henki, kun on niin kovat tilanteet päällä. Mutta sitten kun rukoili sen rukouksen, yhtäkkiä se lähetyskäskyn todellisuus, Jumalan pyhä henki, kaikki pelko hävisi, tuli voitelu, tuli ilo, ymmärsi, että hetkinen, tämä ei ole helppoa, mutta Jumala on kutsunut tälle paikalle. Tämä on oikea paikka oikeaan aikaan ja olen tekemässä oikeita asioita, vain siitä on kyse ja oli ilo julistaa. En tiedä, mikä on sinun kutsusi, se ei varmasti ole helppo kutsu, ehkä olet päiväkodissa ja Herra sanoo sinulle, että ole siellä valona, ole siellä todistaja, ehkä olet työelämässä, etkö koskaan kertonut kavereille siitä, että uskot Jeesukseen. Aloita siitä, julista Jeesusta, ole todistaja, Herra antaa siihen tänään voiman. Tämä ei ole helppoa, mutta tämä on mahdollista, kun Pyhän Hengen voima tulee, niin silloin pelko pakenee. Kun Jumalan rakkaus vuodatetaan meidän sydämiimme, niin pelko joutuu pakenemaan ja silloin me kykenemme toimimaan. Silloin meillä on se rakkauden kautta vaikuttava usko, että me voimme toteuttaa lähetyskäskyä. Ja Herra tietää, että oikein rukouksessa taistelen tässä hetkessä Etelä-Pohjanmaan puolesta. Haluan nähdä Etelä-Pohjanmaan nousevan. Haluan nähdä, kuinka Etelä-Pohjanmaalta tulee väkeviä lähetystyön tekijöitä. Haluan nähdä, kuinka Jumalan tuli syttyy täällä Seinäjoella. Kuinka täällä tänään ihmiset sanovat, Herra, tässä minä olen, lähetä minut. Ja Herra, murtakoon meitä, että meille tulisi hätää hukkuvista sieluista. Helvetti on todellinen. Ja ihmiset ovat menossa kohti kadotusta. Ja ole mitään muuta ratkaisua, kuin julistaa heille evankeliumi. Ei ole kyse mistään saarnakilpailusta, että vaihdetaan mikkiä, että kumpi meistä voittaa vuoden saarnaa ja palkinnon. On kyse sieluista, kun otetaan tämä mikrofoni käteen, niin julistetaan evankeliumia sen vuoksi, että saataisiin nähdä, kuinka sielut tulevat Jeesuksen luokse. Ja tänäänkin, kuinka te voisitte tulla Jeesuksen luokse ja vastata, tässä minä olen, lähetä minut Herra. Ja nyt on se hetki, että me voimme vastata tähän kutsuun. Ja nyt Mika tuu kanssa rukoilemaan. Ja meillä on tässä ollut oikein isompaa suunnitelmaa, miten me tehdään. Tai ehkä me noustaan ylös seisomaan.
laitetaan silmät kiinni ja tutkitaan omaa sydäntä. Tutkitaan omaa elämää. Ollaan Herran läsnäolossa. Ja nyt haluan lukea nämä Jesajan sanat. Kuuntele. Kuuntele nämä sanat. Jumala puhuu tänä päivänä. Kenet minä lähetän? Kuka lähtee meidän puolestamme? Kuka haluaa kohottaa kätensä ja sanoa, tässä minä olen, lähetä minut. Niin tässä hetkessä kohota kätesi ja sano nämä sanat. Kohota rohkeasti kätesi, jos tämä sana on sinua koskettanut. Ja nyt sano yhdessä minun kanssani, tässä minä olen, lähetä minut. Sanotaan uudestaan, kyllä meistä lähtee vielä enemmän ääntä, niin että Jumalakin kuulee siellä valtaistuimella, että me ollaan tosissaan. Tässä minä olen. Tässä minä olen. Lähetä minut. Lähetä minut. Harseera kaiere, halleluja. Ja nyt rukoillaan, että Herran tuli saa koskettaa meitä, niin että syyllisyys poistuu, niin että me saadaan voima lähteä liikenteeseen. Kiitos Isä Herra, me rukoillaan tässä hetkessä, Herra, sä lasket sun tulesi, Herra, joka polttaa pois kaiken kuonan, kaiken sen, Herra, mikä estää meitä astumaan siihen palveluksen virtaan, Herra. Jeesuksen Kristuksen nimessä avaat korvat, avaat silmät, avaat näkemisen ja tahtomisen ja tekemisen, Herra. Ja tänään saa olla se päivä, Herra, kun me ostetaan askelia siihen suuntaan, Herra, siihen kutsuun, siihen antautumiseen, Herra, että sä voit vaan lähteä siunaamaan meidän askeliamme, Herra. Kiitos, sun tiesi on paras tie, Herra. Jeesus. Sun tahtosi on paras tahto, Herra. Ja kiitos, meissä ei jää sun maailman henki, Jeesus, vaan me saa sun Jumalan henki, Herra. Kiitos, Herra, tänään me kylvetään sinun henkeesi, Herra. Sun valtakuntaasi, Herra. Jeesus. Oman elämämme, Herra. Me avataan kätemme ja sanotaan, Herra, tässä on meidän elämämme, Herra. Amarakaiere. Valmiita, Herra, kuolemaan sun puolesta. Amarakaiere. Olkoon se sitten mikä maa tahansa, Herra. Halleluja. Kiitos, sä lähetät. Jos tässä hetkessä, Herra, sä laitat sun kätesi, Herra, sydämen päälle, Herra, ja se rupeaa aivan niin kuin polttamaan, se rupeaa aivan niin kuin lyömään ekstra kierroksia, Herra, jos se taas virittäytyy, Herra, palveluksen virkaan, Herra. Halleluja, Jeesus. Jeesus. Halleluja. Halleluja. Koin, kuinka pyhä henki liikkuu tässä huoneessa. Herra oikein niin kuin puhuu sitä profeetaalista kutsuaan. Sitä kutsua, joka lepää Etelä-Pohjanmaan yllä. Täältä on lähtenyt niin moni mies ja nainen viemään evankeliumia. Ja tänä päivänäkin Herra nostaa uusia työntekijöitä. Tässä hetkessä hän puhuu. Hän on se, joka erottaa sinut evankeliumille. Hän on se, joka kutsuu sinua. Halleluja. Ei ihminen kutsu sinua, vaan Jumala kutsuu sinua olemaan osa hänen missiotaan. Halleluja. Nyt taistele Suomenkin puolesta. Halleluja. Taistele rukouksessa. Herra Jeesus kehotti meitä rukoilemaan. Halleluja. Lisää työmiehiä Elopellolle. Herra, rukoilen Seinäjoen puolesta, Etelä-Pohjanmaan puolesta, Suomen puolesta. Herra, lisää työmiehiä. Amen. Lisää työmiehiä. Nosta edes yksi työmies. Amen. Tästä kokouksesta. Kaksi työmiestä. Kolme työmiestä, työnaisia, Herra, nosta, että meidän maallamme olisi tulevaisuus ja toivo. Herra, me tarvitsemme, Herra, työmiehiä, me tarvitsemme työnaisia. Herra, tässä hetkessä kosketa meitä, laske pyhän hengen voima ja murra meidät. Anna meille hätää hukkuvista sieluista. Anna meille sinun hätäsi hukkuvista sieluista. Herra, sinä tulit pelastamaan tätä maailmaa, joka on menossa kohti helvettiä. Mutta Herra, sinä tulit, ojensit kätesi. Sinä haluat pelastaa ja sinä haluat käyttää ihmisiä. Oi Herra, miten minun sydämeni oikein innostuu, koska minä koen, että Etelä-Pohjanmaalla on tapahtumassa jotakin erityistä. Oikein haluan julistaa Etelä-Pohjanmaalle, Seinäjoelle. Amen. Nouse, Seinäjoki, yes. Nouse, kutsuusi, yes. Ole väkevä, ole urhoollinen, mene eteenpäin, Herra on sinun kanssasi, nouse, Seinäjoki, Jeesus Kristus, anna herätys, anna suuri herätys, anna työmiehiä tuonne torille, anna työmiehiä työelämään, kouluelämään, armeijaan, joka puolelle työmiehiä, että evankeliumi saa kirkastua.
istua. Herra, siunaa väkevät pastorit täällä Seinäjoen helluntai-seurakunnassa, että he saavat olla lähettäjiä, että he saavat lähettää monia evankeliumin julistusta varten. Samarakaijer. Halleluja. Jeesus. Tämä on kysyä semmoisen yksinkertaisen kysymyksen. Jeesus. Sä istut täällä tänään ja koet, että sä tahdot antaa elämäsi Jeesus. Jumalan valtakunnan hyödyksi. Jeesus. Palvella häntä, maksu mitä makso. Jeesus. Mä tahdon vaan kysyä, että missä sä oot. Jumala kutsuu vielä tänä päivänä ihmisiä. Jeesus. Ja ihmiset on naisia ja miehiä. Ja ne on niitä, jotka istuu täällä. Jumalan valtakunnan palvelukseen astuminen on tietoinen ratkaisu. Siinä ei tarvitse enkelin ilmestyksiä, vaan siis pyhänkin vahvistaa sen sun sydämessä juuri nyt. Halleluja. Jumala on laittanut kätensä sun ylle ja kutsuu sua tässä hetkessä. Jeesus. Mä tahdon vaan kysyä, että missä sä oot? Where are you? Jeesus. Missä sä oot? Voit vaan nostaa kätensä kohti taivasta ja rukoilla Herraa. Halleluja. Jos sä oot aikaisemmin jo vastannut Herralle tahdon, niin nosta vaan kätesi ja sanot, Isä, tänään, Herra, me vaan vahvistetaan, Herra, sitä kutsua. Halleluja. Tänään, Herra, me vaan vahvistetaan sitä kutsua. Halleluja. Tänään me vaan vahvistetaan sitä liittoa. Halleluja. Tänään me vaan päivitetään Halleluja. Sitä liittoa. Sanot, Herra, kiitos, Herra, siitä, mitä sä teet just nyt, Herra. Halleluja. Inko amo jene kerdia. Herran kansa nousee. Herra vuodattaa henkensä. Hän antaa voiman. Hän herättää meidät. Nyt tulee tulta kuolleisiin luihin. Herra herättää kansansa hänen tehtäväänsä varten. Nyt on tulossa suuri herätys. Ja Jumala kutsuu elonkorjuun porukkaa, että te pääsette elopelloille. Työtä piisaa jokaiselle. Ja Herra antaa voimaa tällä rukousalttarilla. Tuli lankeaa taivaasta sinun yllesi. Pyhän hengen voitelu tulee niin voimallisesti, että kaikki ikeet murtuvat, rajoitteet murtuvat, tekosyyt murtuvat. Sinä kykenet, tulinen hiili otetaan alttarilta ja sinulle sanotaan, että sinun syyllisyytesi on poissa. Sinut on sovitettu, sinut on lunastettu, sinut on kutsuttu, sinä olet Herran työntekijä ja Jumala käyttää sinua. Jumala korjaa sinua. Jumala täyttää sinua uudella viinillä, pyhän hengen läsnäololla. Hän uudistaa sinua, sinun kutsuasi, niin että sinä saisit hapakukin näyn, semmoisen näyn, jonka voi juostessa lukea. Halleluja. Avataan suumme ja yritetään tähän lauluun. Hänen nimensä on Jeesus, tähän kertoon. Saako se vaan porautua sun henkeen, sun sieluun? Tässä kun ylistetään Herraa, niin se, joka vastaat kyllä tähän kutsuun, niin mä tahdon pyytää sua tänne eteen. Tarvitaan voidella sut öljyllä, aivan niin kuin laske kätemme sun ylle. Mutta myös samanaikaisesti varmaan päätellään tätä tilaisuutta sitten siihen. Ja voit lähteä makkaralle tai kahville tai mitä nyt teet. Mutta se, joka tahdot antautua Jumalan valtakunnan työhön, niin tämä on pyhä paikka sulle. Se kenties ei ole kaikille meille, mutta se on just sulle, ketä Jumala just kutsuu tänään. Ja siihen me tarvitaan laskea kätemme, voimamme, auktoriteettimme ja siirtää jotain sun elämään. Halleluja. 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 Se varakaije. Jeesus, hänen nimensä on Jeesus. Hänen nimensä ihmeellinen, neuvonantaja, kaikki valtias. Hänen nimensä on Jeesus. Hänen nimensä on Jesus.
Kansat kumartuu,